Eliso Atte alaviiva Tino Pärinä kanava täällä. Ja Ämmär Pottu 21. Roope Kasperi synttäreillä. Minä. Me luvattiin teille video ja nyt sitä tulee. Minä näytin ison ompun. Minä tänne. Me voidaan leiketää niitä videoita tästä. Joo. Ja On hyvä. me mennään tänne Roope Kasperi skeittikentälle ja kameranahan toimii GoPro Hero 2. GoPro Bia Hero. Hero. Hei, otetaan vähän kuvaa kun noi keulee. Well, it's time to start the show. Lost my heart and lost my soul. Now it's time that you all know. Lost my mind and lost my goal. Not giving in. I'm not giving in. I'm not giving in. Ooh, I'm not giving in. Yeah. Waste my time, which makes things worse. Lost in my love is cursed. Time to make these things feel right. Let's start this show this time. Oh, I'm not giving in. Not giving in. Never tell you no. Not giving in. Not this time. Not gonna give it in. I'm gonna be stronger. I'm not giving in. This time I'm gonna be stronger. No, not giving in. Mä meni pilalle kun tiputin sen maahan. Anteeksi. Ja Atte vetää crossia. Niin mahtavasti. Tule tääkin. Tuu. Mahtavasti Atte vetää crossia. Niin. Hirveetä pajukkua. No ei mitään pajukkua, mutta silti. Ja tässä on kapun ja niitten laituri. Tuossa on mahtava kapun vene. Ai! Siinä. Pikkusen vettä. Hyvä moottori. Näin. Sitä jatketaan. Luultavasti vesihiihtosukset. En ole aivan varma, mutta pitäisi olla. Virveli. Toinen virveli. Haavi. Hyvä. Istuvat paikat. Ihanan loistava kuu taivaalla. En ole varma näkyykö. Tuolla vähän sinistä. Enempää muistakaan sanoja. Siinä oli Ateen musiikkivideo. Mahtava vihinäminen. Upea edessä. Laitos. Ja synkän mustaa vettä. Hei. Koska ei ole huijakoteella tässä GoProssa. Ai. Mikä hai?
3 paikkaa ja sitten Tauvokin vaan vetää. Tuolla on toinen laituri. Ja Kalliota ja Atte. Ja Omena. Tätä on ja maisema. Katsokaa nyt tätä maisemaa. Kuinka ihanat. Vaa! Kissa. Tule tänne. Niin, tule. Niin. Kissa pussas oikein näyttöä. Kuinka ihana kissa. Niin, kato. Siellä se menee. Älä hyppää veteen. Joo, ei häiristä enemmän. Tappain tässä ja hyppää veteen.